Kun se häiritsee tuo ilmoitus kauhommaton, mutta ehkä se siitä siirtyy. Arvoisa juhlayleisö, olemme kokoontuneet tänne kirkonmaille tänä kauneena syksyisenä päivänä paljastamaan muistokiveä. Tämä kivi kuuluu valtakunnalliseen hankkeeseen, jonka takana on kaikki veteraaniliitot sekä kaatuneiden muistosäätiö. Näiden kivien tarkoitus on, että kaikkialla valtakunnassa oleville sankarihaudoille tällainen muistokivi hankitaan tämän ja ensi vuoden aikana. Meillä tämä hanke on nyt näin pitkällä, sanoisinko näin, että sitä viimeistä silausta vaille valmis. En kerro tästä kivestä enempää. Sen me tiedämme kohta, kun Hannu Halmesmäki pitää kiven paljastuspuheen. Me saimme tämän toimeksiannon keväällä ja sitä on tässä pitkin kesää kehitelty. Ja nyt Suomen kivivalmiste sitten tämän kiven meille valmisti. Tämä on upea kivi ja tämä kivi tulee säilymään veteraaniperinteenä meiltä vanhemmilta tuleville sukupolville. Toivottavasti säilyy pitkän aikaa. Tässä yhteydessä haluan kiittää kaikkia niitä tahoja, jotka olette olleet tukemassa tämän kiven hankintaa. Se ei nyt ihan yksinkertainen projekti ole. Se ei nyt tapahdu vaan ihan lonkalta heittämällä. Mutta me olemme onnistuneet siinä ja uskallanpa väittää, että me olemme varmasti Keski-Suomessa kärkikaartia tämän muistokiven hankinnassa. Pitemmittä puheitta, toivotan teille hyvää syyspäivää ja hyvää juhlahetkeä ja kutsun Hannun pitämään kiven paljastuspuheen. Ole hyvä. Hyvät ystävät, olemme saaneet viettää rauhan vuosia, vuosikymmeniä. Mutta muistelkaamme aikaa, aika tarkasti 80 vuotta sitten. JR-50 pidetty komppanian päällikkö Väinö Havas kaatui 21.8.1941. Hänen toiseksi viimeinen kirje isälleni Viitasaaren seutuun oli kirjoitettu 9.8. ja julkaistu kaatumispäivänä 29.8. Se sisälsi tutun tuntuisia asioita. Koti-ikävä pyrkii tällaisissa oloissa pahasti itämään. Junikan Lassin kanssa juttelemme kalahommista. Muistot vilisevät Pihkurin ja Kivijärven selille ja rantamille. Kirjeessä on myös ensimmäiset kunniamerkit jaetaan. Tänään vapauden mitallit. Ensimmäisen luokan saavat alikersantti Rudolf Korhonen, korpraali E.J. Närhi ja sotamies J. Herranen. Toisen luokan saavat korpraali J. Honkakoski ja sotamies Reino Tenhunen. Erässä hyökkäystilanteen kirjoituksessa mainitaan erityisesti ylikersantti Kaino Hämäläinen, kersantti Eino Minkkinen ja vänrikki Eero Korhonen. Havaksen viimeinen kirje isälleni Viitasaaren seutuun jäi kesken, mutta se tuli perille. Hautaus oli päivälleen
80 vuotta sitten kello 13 alkaen. Havaksen komppanian upseerien ja miehistön tervehdyksessä omaisille. Komentopaikallaan komppaniassa, komppaniansa edessä kaatunut kapteenimme oli meistä kaikista urhein sotilas ja todellinen komppanian isä, joka kaikissa tilanteissa väsymättä huolehti komppanian sekä henkisestä että aineellisesta huollosta. Tiedämme kapteenimme suurimman toivomuksen ja se velvoittaa meitä jatkamaan taistelua loppuun asti. Vuoden 1918 sodan ensimmäinen viitasaarelainen kaatunut oli jääkäriluutnantti Arvo Tavuun, kirkkoherran poika. Hän kaatui 3.3. Mouhulla. Maanantaina 11.3. oli isäni saanut esimieheltään kirkkoherra Tavuunilta kirjeitse pyynnön saapua siunaustilaisuuteen, joka olisi torstaina 14.3. Viitasaarelaiset joukot olivat tuolloin Lapualla, josta isäni matkusti Viitasaarelle mutkien kautta. Hevoskyydillä oli päässyt Seinäjoen ja Karstulan kautta Konginkankaalle, josta sitten revontulten loisteessa hiihtäen Viitasaarelle. Muistiinpanoissaan isäni kirjoittaa, oli päätetty kaivaa hauta kauniille, suorastaan rohkealle paikalle kirkonmäellä. Niin syntyi 1918 sankarihautausmaa, jonka ympäristö oli silloin aivan erilainen kuin nyt. Aivan haudan takana näkyy ruumishuone, joka nyt on vanhassa kirkkosaarissa. Hyvin pian sodan päättymisen jälkeen halusi yhtenäinen veljesporukka muistokiven kaatuneiden ja sodan muistoksi. Jo vuonna 1920 päätettiin toteuttaa suunnitelma loppuun. Muistokiven suunnitteli arkkitehtitoimisto Sjöström ja Palmqvist Helsingistä. Ensin kiventeko oli annettu urakalla V. Mikkilälle Jyväskylästä, mutta kuitenkin Kalle Liimataisen kiviveistämä Ruikkalan lähellä sen valmisti Kirrinkallion harmaasta graniitista. Varoja oli kerätty erilaisilla keräyksillä ja kirkkokolehdeilla. Seurakunta ja Viitasaaren höyrylaiva Oy osallistuivat merkittävällä panoksella. Kivi pystytettiin 7.9.1921. Massiiviset reunakivet ja kahden askelman astinkivet sekä nurkkien kivipilarit kivipalloineen asennettiin myös. Aikamoisia ammattilaisia olivat pystyttäjät. Patsaan paljastusjuhla oli 17.9.1921. Paljastuspuheen piti maaherra Bruno Sarlin. 19.9. ilmestyneen Keskisuomalaisen mukaan paikalla oli 4000 seuraajaa. Aluksi yksittäisillä haudoilla oli koivupuiset ristit, mutta ne oli korvattu sitten tyynykivillä. Viitasaarelaiset vapaussodassa kirjan julkistamisvuoteen 1938 mennessä. Talvisodasta alkoi tulla kaatuneita heti sodan alkamisen jälkeen. Ensimmäinen hautaustilaisuus oli loppiaisena 6.1.1940. Eino Pietiläinen ja Olavi Majamaa haudattiin heti 1918 hauta-alueen viereen. He olivat kaatuneet 8.12. ja 11.12. Hautauksia oli talvella harvemmin, mutta kaatuneita tuli jatkuvasti vielä touko-kesäkuussa. Vielä 1.9. haudattiin 4 kaatunut. Jatkosodan ensimmäiset uhrit tulivat aivan heinäkuun alussa
1941. Vaikka hautauksia oli kesän takia usein, oli vainajia myöskin. Jopa 12 vainajaa viikossa. Suuria hautaustilaisuuksia oli 7.12. 37 vainajaa. 1.3.1942 oli 52 vainajaa. Ja 12.4. 42 vainajaa. Sankarihautausmaan aluetta ei oltu suunniteltu ihan näin suurelle kaatuneiden määrälle. Seurakunnan taloudenhoitaja Osmo Helanterä oli tehnyt ensimmäisen suunnitelman alueelle 1939. Hän päivitti sitä tarpeen mukaan. Maa-alue oli pieni ja kivinen ja tarvitsi täytemaata. Ensimmäiset hiekanajot ja sankarihautatalkoot järjestettiin 11. ja 12. kesäkuuta 1942. Maata ajettiin silloin Porttilan montusta Savimäen alta. Viitasaaren seutu kuulutti hevosmiehiä yhteiseen kunniatehtävään. 10.1.1944 alkaa todellinen täytemaan ajo. Viitasaaren työvoimapäällikkö lupaa Kirkonkylän hevosmiehet ajamaan maata. Maata ajettiin Viitasaaresta, eli vanhasta Kirkkosaaresta. Arvioitu määrä oli 1200-1500 kuormaa. 750 kuutiota on iso määrä. Täytemaa ja laajentaminen aiheuttivat sen, että myöhemmin laitetut tyynykivet ja vainajan arkku eivät ehkä ole aivan kohdakkain. Hautakohtaisia tyynykiviä alettiin suunnitella 1947. Samana vuonna tehtiin tilauskivistä, joita tuli 360 kappaletta teksteineen ja 22 kappaletta ilman tekstiä. Tarjouksen hinta oli liki 2 miljoonaa markkaa. Kivet on asennettu seuraavana vuonna, eli 1948. Lisäkustannuksia tuli asennuksista 80 000 markkaa. Koska oli pelattu lainarahalla, tarvittiin rahaa. Oli ollut olemassa lahjoitusrahasto jo vuodesta 1940. Vuonna 1947 oli varainhankintakeräys lääninhallituksen luvalla. Keräjiä oli liikkeellä koko pitäjän alueella. Lisäksi sankarivainajien omaisille ehdotettiin kirjeitse, että he ostaisivat kive. Aika moni niin tekikin. Vielä 1967 hankittiin sodassa kadonneeksi vahvistetuille samanlaiset tyynykivet. Varsinaista sankaripatsaasta järjestettiin kutsukilpailu. 26.5.1956 esiteltiin kutsukilpailun kolme luonnosta muistopatsastoimikunnalle, joka oli jokseenkin sama kuin kirkkohallintokunta. 12.6.1956 valittiin voittajaksi Rakel Koiviston ehdotus jälkeen tulevien perintö. Harmaakraniittinen sankaripatsas tehtiin 1956-57 Loimaan kiviveistämällä. Painava patsas vaati aikamoisen perustan. Päätettiin rakentaa patsaan alle ruumishuone, johon tuli patsaan tukipilarit. Patsas oli sitten pystyssä vankan perustuksen päällä elokuussa 1957. Aikataulu sitä muokkasi kenttäpiispa Björklundin saaminen patsaan vihkiäksi. Osapuolille sopiva päivä oli 15.9.1957. Juhlallisessa tilaisuudessa oli ainakin 1500 osallistujaa. Patsaista ja haudoista on pidetty hyvää huolta. Kiitos siitä seurakunnalle
järjestöille ja vapaaehtoisille. Nyt olemme saaneet opastustaulun kertomaan sankarihautausmaista. Pyydän poistamaan peitteen taulun päältä. Lippuosasto asento. Lipu eteen vie. Huomio, katse oikeaan päin. Suoritetaan muistokyvelle kukkalaitteen lasku, olkaa hyvä. Sankarivainajien muistoa kunnioittaen, kotiseutu. Jalalle tie. Pyydän pastori Summalan tänne. Järjestelytoimikunnan puolesta luovutan tämän kiveen nyt Viitasaaren seurakunnan omistukseen ja hoitoon. Minä kiitän ja toivon ja uskon, että tämä kivi tulee säilymään meillä viitasaarelaisilla tässä Kirkonmäellä hyvin kauan tuleville sukupolville. Luen psalmin 78 alusta muutamia jakeita. Tämä psalmi on opetusruno, jossa tahdotaan muistuttaa siitä, kuinka tärkeää on painaa mieleen ja siirtää tuleville sukupolville historian perintöä. Kuuntele kansani, mitä opetan. Tarkatkaa sanojani te kaikki. Minä aion esittää viisaiden mietteitä, tuon julki menneisyyden arvoituksia, vanhoja asioita, joista olemme kuulleet, joista isämme ovat meille kertoneet. Me emme salaa niitä lapsiltamme, vaan kerromme tulevillekin polville Herran voimasta, Herran teoista, ihmeistä, joita hän on tehnyt. Hän sääti Jaakobille säädöksensä, hän antoi Israelille lakinsa ja käski meidän isiämme opettamaan ne lapsilleen, jotta tulevakin polvi ne tuntisi, jotta vastedes syntyvätkin ne oppisivat ja kertoisivat omille lapsilleen. Tämä psalmi on opetusruno Israelin kansalle, mutta tässä on tärkeitä yhtymäkohtia myös tähän päivään meille sodan jälkeisille sukupolville. Me emme saa unohtaa sitä työtä, jota sota-ajan sukupolvet tekivät sen puolesta, että meillä nyt elävillä olisi mahdollisuus elää isänmaassa, joka on hyvä ja turvallinen paikka asua. Kukaan heistä, jotka tuossa takanani olevalla sankarihautausmaalla nyt lepäävät, ei varmasti lähtenyt mielellään iloisesti kohti rintamaa. He lähtivät sinne velvollisuuden tunnosta siksi, että tahtoivat turvata vapaan Suomen omalle sukupolvelleen, mutta myös tuleville sukupolville. He antoivat suurimman uhrin, jonka ihminen voi antaa, oman henkensä. Ja minä ajattelen, että tuohon psalmin sanoihin liittyen emme saa unohtaa heidän uhriaan, emme saa unohtaa heidän työtään, emme myöskään heidän työtä, jotka
jäivät sodan haavoittamina, sodan kauheuksien painamana rakentamaan isänmaata tuleville polville. Tuossa psalmissa myös kerrottiin siitä, kuinka tärkeää on luottaa Jumalan johdatukseen ja varjelukseen. Siihen me saamme tänä päivänä luottaa. Ja siihen, niin olen kuullut ja lukenut, hyvin monet tuolla rintamalla sodan kauheuden keskellä halusivat luottaa. He rukoilivat, pyysivät Jumalalta apua. Toisten kohdalla Jumalan apu ei toteutunut niin, että he olisivat selvinneet elävänä sodan keskeltä. Mutta meidän kohdallamme voimme ajatella, että Jumala siunasi maata, isänmaatamme, antoi heille, jotka sodassa olivat, sellaisen mielen, että he tahtoivat puolustaa tätä maata ja jättää perinnöksi tuleville polville itsenäisen Suomen hyvän maan asua. Emme saa unohtaa heidän perintöään. Tahdon vielä lopuksi toivottaa siunausta, Jumalan siunausta kotiseudullemme ja koko itsenäiselle Suomelle. Rukoillaan Jumalalta, että hän antaisi rauhan säilyä, että kenenkään tulevista polvista ei tarvitsisi kestää samaa, jonka sodan ajan sukupolvet joutuivat kestämään. Tämän muistorikkaan tilaisuuden päättää veteraanilaulaja. Olkaa hyvä. Rannalle himmeän lahden, aurinko laskenut on. Kutsu jo soi iltahuudon, taakka jo laskettu on. Tahtoa muistassa silloin, askel jo uupunut on. Lapset ja lastemme lapset, teidän nyt vuoronne on. Hoivatkaa, kohta poissa on veljet.
muistakaa. Heille kallistun maa, kertokaa, lasten lapsille lauluin, himmetä ei muisto koskaan saa. Hymni soi holvissa hiljaa, tummana kaipuuta soi. Aika on korjannut viljaa, sarka jo kynnetty on. Ammoin me marssimme kahden, tulta löi taivas ja maa. Rannoilla äänisen lahden, kelle nyt kertoa saa. Hoivatkaa, kohta poissa on velje. Muistakaa, heille kalliskon maa, kertokaa, lasten lapsille lauluin, himmetä ei muisto koskaan saa. Lainessa Laatokan mahti, kahlita kenkään ei voi, veljet sen rantoja vahti. Konsa on koittava koi. Ylvänä Karjalan heimo tuskansa kantanut on. Maa-äiti suojansa sulkee, vartija poissa jo on. Hoivatkaa, kohta poissa on velje. Muistakaa, teille kalliston maa, kertokaa, lasten lapsille lauluin, himmetä ei muisto koskaan saa. Toivotan teille kaikille oikein hyvää syksyä, terveyttä, voimia. Kiitos kun tulitte.